Tämä se on ollut tässä ihan koko kesän. Ei ole kuivanut. Kyllä. Se olisi maanantai. Ja pikkusen vaikuttaa semmonen pilvinen keli olevan. Semmosta. Minä tuossa ajattelin, että vaikka nyt tällä viikolla joku päivä voisi pizzaa tehdä, niin laittakaapa sinne kommenttiosioon. Sovitaan nyt vaikka, että mä teen 4 täytteen pizzan. Niin laittakaa sinne kommenttiosioon tosissaan omat lempitäytteenne, minkälaisen pizzan juurikin sinä haluat, että Gale tekee. Niin. Ja. Sitten peukutelkaa siellä keskenään, mitkä täytteet olisi semmoiset oikein mukavat ja mehevät ja maukkaat. Katsotaan, mitkä täytteet... Ei mene Roki sinne, ei, nyt pois. Ei mene sinne. Ei mene, uskoppa nyt. Niin katsotaan sitten, että mitkä täytteet on saaneet eniten peukkuja ylöspäin. Niin minä sitten teen niillä täytteillä pizzan. Tällä viikolla joku päivä. Tai ilta. Sen nyt näkee sitten. Jep. Tämmönen pätkä tähän maanantaipäivään. Mukavaa viikon alkua kaikille ja morjenttes.